Ja elikäs. Moikka! Eli taas nyt oli alustamassa ihmeessä heltämistä, mutta joo. Eli minä oon toi Autumn Silences Secretin toi kirjoittaja. Ja minä ajattelin nyt tälleen teille kaikille, jotka olette minun blogiani jaksaneet lukea ja seurailla, niin tehdä tämmösen koostejutun sitten ja tämmösen joku heipodei video jutskan, että saatte kuulla muutamat sanaset tälleen näin NS livenä ja sit vähän niinku nähdä, että tämmönen olen. Tällainen tuolla koneen toisella puolella on sitten kirjoittamassa kaikenlaista. Ja tosiaankin minä on huomenna 20-vuotias tämmönen mörkö. Minä sanon itteni möröksi, varsinkin jos minä vähän niinku on enemmän ihostautuneempi tälleen näin. No nyt minä on aika silleen siististi. Tein minulla sen kummosampia PVC-vermeitä ynnä muita päällä. Eli minulla on nyt tämmönen apua. Ihana samettinen pikkumekko. Semmosiahan ei ikänä voi olla naisella liikaa. Ja tämmönen apua. Minun selkäni näkyy sieltä niin, eli tää menee tälleen kaulan taakse. Tää on semmoista mallia. Ja sit minulla on apua. Kauheata spämmäämistä, mutta Restylen tämmönen ihana soccer-tyylinen kaulakoru, eli aivan ihana. Restylellä muutenkin tosi ihan niin kaikki vermet, mie nukkattelutkaan vähän aikaa nyt, että mitä siellä tällä hetkellä on kaupan. Kun mie tiedän, että minulle tuli semmoinen kauhea itkuparkuraivokohtaus. Mie haluun tommosen noin ja miksi mie saa semmoista ja mie voin katsoa taas silleen, että niin. Jos minä olisin töissä, niin totta kai minä varmaan tilaisin ja kaikkea tollasia, mutta tilanne on nyt tämä, eli minä olen ollut toukokuun puolesta välistä lähtien sairauslomalla ja minulla on ollut ihan syy siihen, niin eli minulla on masentuneisuutta, eli se on vielä vähän tommoista spykoottisempaa, eli se ei ole tommoista ihan originaal masennusta, eli sitten on tommosia, no minulla on ollut tommosia kuuloharhoja ja tommosia. Olen minä jotain siitä kertonut vissinkin tosta noin, kun minä blogiini on kirjoitellut noita juttuja, eli minulle tehtiin semmoinen tarkennusjuttu siihen niin minun diagnoosiin ja siinä sit selkeni tommonen ja sekin tuli nyt niinku hyrkää on kylmä. Pakko heittää viikko päälle. Kannattaa pitää partsin ovea samaan aikaan auki. Ja se pitää sit silleen, että kauhean kylmä. Joo. Musiikkia taustalla. Kuuluneeko sitten kuin hyvin, niin sen sit näkee. Äsken Alexandria on tämmönen coveribiisi. Ihan helvetin hyvä. Mutta joo. Niin kuin näkyy. Kaikkea hellakittyä täällä taustalla. Kaikkea tämmösiä ja tällaisia söpöjä juttuja. Hallinnollista lähtien, elikkä minulla on sänkyt on kaikki ihme pehmoja ja minä on helkutin tarkkaan niistä, että minä laitan ne kaikki yksitellen. Neitten täytyy olla tietyssä järjestyksessä, mutta nyt toi vähän tolleen on tolleen
mitään järjestyksessä, kun en minä ole jaksanut nyt sitten panostaa siihen, kun en minä tässä pahemmin nukkunutkaan, kun minä olen nukkunut minun kissanikaan tuolla toisessa huoneessa. Eli tämä on minun tää niin sanottu suosikki, tämmönen oikee koottiprinsessan oma keskittymä, eli minulla on tässä huoneessa toi kaikki. Ja no minä näytän joskus toi varmaankin jotain videoita tai jotain kuvamateriaalia, eli minulla on tää tommonen rekki, jossa on kaikki PVC-vaatteita, muun muassa lipparin, ja sitten siellä on yksi se Artifice clothing. Joo, minulla on huono englanninkieli, niin toi semmonen ihana vyötärökorsetti. Minulla on ollut noissa kuvissa, kun minä olen postailu, niin semmonen mustasininen vyötärökorsetti, sit siihen menee semmoset henksujutut. Niin se on aivan ihana ja se on ollut minun totaalisesti kaikkein kallein toi koottivaate verme, mitä minä olen ikinä ostanut, eli sekin kustansi joku 130 € postineensa, ja ottaa huomioon, että minä ostin sen vielä niin kuin toi second handina toi koottikirppiksen kautta jossain Facebookissa. No, varmaan nyt aika moni tietää sen, niin ainakin niin näitä koottijuttuja niin tykkää harrastella ja pukeutua sellaiseen, niin kannattaa olla siinä ryhmässä, koska siellä on tehty ihan jumalattoman hienoja löytöjä ja siellä on niinku monen kokoiselle ja kaikenmoista niinku olevaa toi vermettä. Siellä hiukan noille miehillekin, että toi kannattaa sieltä vähän kurkkia. Ainakin jos on niin ihana vaimoke naiseke, mikä ikinä onkaan, niin varmaan siellä on kans kattellut hiukan sivusilmällä. Ainakin minä aikoina niin tein sillattiin. Nyt minulla on hiukan jäänytkin toi koottikirppis silleen niinku sivuun, eikä minä olen myynyt siellä nyt jotain niinku tommosia turhempia juttuja. Et minä olen niinku saanut rahat sitten niinku noihin minun heppovermeisiin, koska minulla on tämä minun hummani, niin toi tämmönen ykkösasia tällä hetkellä minun elämässä, eli toi minä olen postaillutkin, eli tässä on se minun Akemastaari sitten, eli kutsuma nimeltä ei Akemastar, kun hoju. Joo, Akemastar, jonka kutsuma nimi on sama. Joo, keskityin ehkä hiukan liikaa musiikkiin jälleen kerran. Joo. Ja sitten siellä hänen kaverina on toi Chettisponi, toi Peppe, semmonen tyypillinen pullaponi, semmonen valkoinen, tosi sepä, hiukan pari leipää ylitte saanut, mutta hän viettäkät eläkepäiviä, niin miksi sitä nyt pihtailee jostain leivän palasta sitten, jos se voi antaa, niin ole hyvä ja syö. He on kyllä semmoset paita ja peppusuunnenpiirtejä, että ei heitä pysty erottaa. Eli minä olen kirjoittanut siitäkin tarinasta, että miten tämä humma päätyi minulle ja mitä kaikkea siinä oli. Mutta mitä minä voin tästä päivästä sanoa, niin he on todellakin toisissaan ihan kiinni. Ja mitä minä nyt on kotopuolella, kun minä olen siellä ollut käymässä. Minä ratsastelen sitten hänen kanssaan, niin kun olen vienyt ehtoisin talliin, niin se on jotenkin hassua katsoa, kun minä olen vienyt Pepen ekaa ja sitten tulee poju. Ja sitten kun molemmat työntää eka turpas tuohon ruokakippaan, koska iltaruuat, siellä on kaikkea kauraa, leipää, kaikkea tommoista namia. Ja sitten joka ikinen kerta, vaikka minun pojuni näkee, että Peppi on siinä vierellä, koska meillä on semmonen talli. Eli siinä on yksi semmonen isompi karsina, joka on sitten pistetty puoliksi, eli siinä on semmonen puuaita välissä. Ja sit siinä se on sen verran korkea, ettei siitä nyt pääse pomppimaan toiselle puolelle. Vaikka kyllä siitä sitten humma pääsisi, jos haluaisi sitten, mutta ei semmoista tarvetta oo. Niin he pääsee niinku kosketusetäisyydellä toiseen ja sit se on hauska juttu, kun minun pojuni joka kerta, mitä minä nyt tässä on ollut ja on tässä nyt joku apua. Minä ajan